Ilveksen ja Jypin ottelut ovat aina olleet vauhdikkain kiihkeitä. Tälläkään kerralla ottelussa ei vauhtia säästelty. Jyväskyläläisten ensimmäinen maalitilanne syntyy Timo Peltomaan virheestä siniviivalla. Mika Paananen pääsee läpi, mutta Jukka Tammi pitää maalinsa puhtaana. Ilveksen tilanteita rakentelivat tutut nimet. Tässä Risto Jalonkiemura. Avausmaali syntyy kuitenkin vieraille. Harri Laurila laukoo 0-1, kun aikaa on kulunut 14.30. Tasoitusta rakennellaan Jyväskylän Mika Paanasen istuessa 2 minuutin rangaistusta. Ilveskuvio on tuttuakin tutempi, kun Ville Sireen nousee maalille ja syöttää vielä Raimo Summaselle. Maalivahti Siekkiselle ei juuri mahdollisuuksia jää. Toisessa erässä ei maaleja synny, vaikka tilanteita on yllin kyllin ainakin Jukka Tammen vartioimalla maalilla. Näin tauolle mennään tasatilanteessa 1-1. Tässä on 2 erää menty ihan kovaa ja kyllä ihan hyvä fiilinki on. No entä sitten tuolla henkisellä puolella? Näyttää, että aika kuumaa on tuo peli. Niin, siinä tehdään koiruuksia, että puolison toisia yritetään saada kavereita pelistä pois. Onko ratkaisijan nimi tällä kerralla jälleen Raimo Summanen? Ja se on ihan sama, että toivottavasti se on vaan meidän porukasta joku. Kolmanteen erään niin Jypin kuin Ilveksenkin kopista marssi ulos varsin totisia pelureita. Ohjeet oli saatu, nyt ne piti toteuttaa. Ilves pyrki entiseen tapaansa kuljettamaan kiekkoa maaliin saakka. Varsinaiset laukaukset olivat vähissä ja ne hoiteli Ari-Pekka Siekkinen tutun varmasti. Vieraiden paras tilanne oli Jari Lindroosilla, mutta siinä kävi näin. Jatkoaika oli edessä. Sen Jyp HT joutui aloittamaan vajaalla ja näin runsaan minuutin pelin jälkeen junioripelaaja Jani Nikko saa kiekon siniviivalla, äkki kuolema Jypille ja pisteet Tampereelle. Illan muut tulokset: Hämeenlinnan Pallokerho, Rauma Lukko 3-6, Lahden Hokireipas, Tampereen